Moi! Espoosta. Soittelinpa tuossa teille Espoon polkan. Hieno juttu, että saadaan olla mukana Kodai-viikon touhuissa tänä vuonna tällä tavalla. Mitenköhän sitten ensi vuonna? Mielellämme olisimme teidät kutsuneet tuon sellosaliin kuuntelemaan nuorten ja vähän vanhempienkin musisointia, mutta toimihan tämä näinkin. Ensi vuonna sitten taas paremmalla onnella. Musiikki, koskettakoon teitä kaikkia. Mukavaa kevättä. Terkuin Saarisen Sanna, rehtori.